Hei, minä olen Helvi Riihimäki, Vaasan merihistorian yhdistyksen puheenjohtaja. Toivotan teidät tervetulleeksi tutustumaan meidän museomme. Minä olen Pekka Muurimäki ja tämän museon hallituksen varapuheenjohtaja. Vaasan merihistoriallinen museo on museo, johon on koottu esineistöä tästä Merenkurkun alueelta kertomaan saaristolaivoista. Täällä on sukelluslöytöjä, täällä on moottoreita, täällä on pienoismalleja, paljon tietoa majakoista, tämmöistä 1800-1900-luvun historiaa. Meillä on täällä nyt semmoinen epälukuinen määrä näitä moottoreita. Wikströmeitä on semmoinen parisenkymmentä ja olympioita on toistakymmentä. Olemme saaneet nämä kaikki moottorit niin lahjoituksena. Meidän tilamme on erilaisissa makasiineissa. Meillä on 4 lahjoituksena saatua makasiinia ja Wolfin suolamakasiinissa on tämä meidän museomme. Meidän yhdistys aloitti toimintansa 1981 ja ensimmäinen näyttely oli 1983. Meillä on Tapani Tikanojan lahjoittamia pienoismalleja, 4 suurta purjealusta. Sen lisäksi on pienoismalleja posti- ja jahtiveneistä ja sitten on myöskin rahtialusten pienoismalleja. On täällä majakoiden pienoismalleja Merenkurkusta ja sitten myöskin taulut. Tässä on hyvä esimerkki Westkusten aluksen hylystä sukellettuja esineitä, jotka on laitettu tänne aluksen salonki-ikkunan alle. Täällä löytyy ruokavälineitä ja muuta esineistöä. Tervetuloa tutustumaan museomme Valosaaren Sundissa, Vaasan kauneimmalla paikalla. Olemme auki kesäkuukaudet ja ryhmiä otamme vastaan myös muihin aikoihin. Tervetuloa!